Vapaus Bikes Finland on alustatalousyhtiö, joka tarjoaa yrityksille ja yhteisöille ympäristöystävällisiä liikkumisratkaisuja avaimet käteen -palveluun. Pääpalvelutarjontamme on ainutlaatuinen ja helppokäyttöinen työsuhdepyöräleasing-palvelukokonaisuus. Tänä vuonna Vapaus on moninkertaistamassa liikevaihdon noin 20 miljoonaan euroon ja seuraavaksi tavoittelemme vahvaa kasvua yli 100 miljoonan euron liikevaihtoa. Pyöräilymarkkinoiden kasvua vauhdittaa työntekijöiden pyöräetujen laajeneminen nopeasti ympäri Eurooppaa. Lisäksi energiahinnan nousu, kaupungistuminen, lisääntyvä mikroliikkuminen ja esimerkiksi sähköpyörät muuttavat ihmisten tapaa liikkua. Vapaus auttaa kaikkia pyöräilijöitä saamaan liikkumismuodostaan entistä enemmän irti. Samalla Vapaus auttaa yhä useampia ihmisiä aloittamaan pyöräilyä. Asiakkainamme on jo yli 700 yritystä. Jokainen palveluillamme kuljettu kilometri vähentää hiilidioksidin määrää ilmakehässä, mikä auttaa paitsi ympäristöä, myös yritysasiakkaitamme matkalla kohti hiilineutraaliutta. Samalla henkilöstökokemus paranee, kun työntekijät pääsevät valitsemaan mieleisensä pyörän, säästävät rahaa sekä hyötyvät paremmasta fyysisestä ja henkisestä hyvinvoinnista. Vapaus pyrkii myös maksimoimaan pyörien elinkaaren. Recycle-kiertotalousliiketoiminnalla pidennämme palautettujen pyörien käyttöikää korjaamalla sekä myymällä tai jälleen vuokraamalla ne uusille asiakkaille. Nyt haemme rahoitusta nopeaan kasvuun. Tavoitteenamme on laajentua seuraavaksi Ruotsiin, Saksaan ja Ranskaan. Exit-suunnitelmana on yhtiön myynti tai listautuminen pörssiin. Vapaus erottuu markkinoilla ollen maailman ensimmäinen hiilinegatiivinen liikkumisen palveluja tarjoava toimija. Globaalisti Vapaus edistää terveys- ja ympäristöhyötyjä kaikille, tukee liikkuvuuden muutosta yhteiskunnissamme ja pitää samalla kierrätys- ja kiertotalousasiat huomion kohteina. Tule rakentamaan pyöräilyystävällisempää maailmaa kanssamme.